Heroes osa 3. Eikö se tuu tänne? Hyvä. Keti, oota. Mulla on asiaa. Mitä nyt? Onko se lähdössä pikku pusun takia pois? No joo. Mut anna anteeksi. Mä voisin korvata sen yhdellä jutulla. No millä jutulla voisit korjata? Anteeksi, mutta tää on ainoa juttu, miten mä voin auttaa sen. Okei. Mikä se on? Yksi pikkunen vaan. Se on ainoa juttu. Mikä auttaa sua? Mitä sä teit? Sä oot ihan sitä muhun, etkä tuohon rakkiin. Kuunteleksä? Häivyrakki. Sä oot koira. En mä voi olla karvapallo. Ai. No mä lähden sitten kotiin. Se on kauhutalo muuten. Voidaanko mennä muualle? Tuu. Tässä on kännykkä. Ai ups. No tuu nyt. Hyvä paikka. Kiitti. Mut tää automusa. Okei, mä laitan hyvämän. Tuu. Moikka. What? Kuulostaa hirveä meteli. Pitäis verran koputtaa. Sisään. Miksi sä oot mun huoneessa ja mun kodissa? Tänään on bileet. Ja sä näet, että täällä on hirveän bileet. No heittäkää sitten täältä. Hei, kun sä varastit mun kännykän. Voitko ottaa sen kännykän takaisin? Sun kännykkä. No heipu täältä. Ja sä myös. Ja sä myös. Ja sinä. En mä halua häipyä. Häivy silti. Tää on mun koti, eikä sun. Anteeksi, tää ei oo mun koti. Niin sä tiedätkin. Oot tosi tyhmä. Ihan totta. Voitko silti, älä laita sua typerää musiin, mutta voitko häipyä? Kiitos. Hei, mun ovikin kaatuu. Ihana rauha. Tosi ihana. Damn! Moi! Mulla on vessahätä. Mistä täällä on vessa? Eikö saa hetken rauhaa? Au. Jatkuu ensi jaksossa.